No Jape tässä terve. Tervetuloa taas pitkästä aikaa leffahankinnat videon pariin myös täällä kanavan julkisella puolella. Tämähän on videosarja, jossa mä käyn, kuten varmaan nimestä saattaa jo vähän arvatakin, niin läpi mun viimeaikaisia elokuvahankintoja, mitä on tullut hommailtua eri formaateissa. Ja mähän on näitä tämmösiä tehnyt pääasiassa tonne jäsenvideoiden puolelle, mutta tossa viime kesänä tein yhden tämmösen myös tänne ihan kaikkien nähtäville. Ja koska tosta on tosiaan vierähtänyt jo nyt sen verran aikaa, ja koska näitä hankintoja on tullut tässä kevään ja alkukesän aikana hyllyyn ihan mukavan kokoinen läjä, niin mä ajattelin, että tehdäänpä sama homma, mikä viime vuonna. Eli mä otin kaikki nämä elokuvat, mitä mä oon nyt hommannut, ja pistin ne ison läjään ja jakkoin sitten kahteen eri videoon. Eli samaan aikaan, kun tämä video ilmestyy tänne, niin tuonne jäsenvideoiden puolelle ilmestyy myös sitten se kokonaisuuden toinen osio, missä käydään läpi ne filmit, mitä tälle yhdelle videolle ei mahtunut. Eli tosiaan sama sapluuna, mikä viime vuonnakin. Ja jos tosiaan kiinnostaa kuunnella enemmänkin sitten lätinään näistä meikäläisen hankinnoista ja vähän kaikennäköinen muukin bonus-sisältö, mitä tuolta jäsenvideoiden puolelta löytyy, niin kannattaa tosiaan harkita sitä kanavan jäsenyyttä. Paitsi että nämä tuet totta kai tätä kanavan toimintaa siinä erittäin tehokkaalla tavalla, niin sieltä sitten aukeaa näitä kaikennäköisiä etuuksia lähtien bonusvideoista ja äänestyksistä ja ennakkokatteluista ja kanavan Discord-serverin luku- ja kirjoitusoikeuksista. Eli vilkaisepa niitä lisätietoja tuota varten, vaikka sitä liitunnapista tämä video alta. Mutta koska en halua venyttää näitä alkujorinjoita liian pitkäksi ja koska näitä vilimejä on tässä läpikäytävänä ihan kivan kokoinen pinkka, niin eiköhän skipata alkujorinat ja mennään suoraan asioon. No lähdetäänpä liikenteeseen jonkun sortin klassikolla ja elokuvalla, mitä en ole itse asiassa vielä ehtinyt katsomaan tämän hommaamisen jälkeen, eli brittiveijarikomedia The Italian Job vuodelta 1969, jonka pääosassa nähdään Michael Caine. Tää on semmonen elokuva, että mä oon nähnyt tämän, mutta siitä on aivan hillittömän kauan aikaa ja mä ihan huvikseni tarkistin tuolta Elonetin kautta, että millä päivämäärällä mä oon tän nähnyt ja sieltä löytyy tämmönen tieto kuin 26.9.1996. Eli tosiaan mä oon tosi nuorena nähnyt tän telekkarista aikoinaan ja oikeastaan ainoa juttu, mitä mä tästä muistan ja mistä tää elokuva nyt pääasiassa varmasti muistetaan, on se mini-autoilla tapahtuva takkaa-ajo, joka on ilmeisesti elokuvan loppuhuipennus. Mä en yhtään muista, että missä kohti leffaa tää oli, mutta ilmeisesti se on vähän niinku tän loppukliimaksi. Ja oikeastaan se kipinä, mikä tuli tän elokuvan hommaamiselle, oli tää uusin Mission Impossible-elokuva, jossa oli tää mini-takaa-ajo. Oliko se nyt Venetsiassa, joka oli aika selkeää tribuuttia tälle elokuvalle. Koska tää on vähän semmonen tapaus, että mä oon aina muutama vuoden välein muistanut, että ai niin, olisi kiva katsoa uudestaan se elokuva, missä oli se hullu hauska mini takaa-ajo, niin nyt sitten tartuin tuumasta toimeen ja tuolta Amazonin kautta tämä tuli posteineen muistaakseni ihan alle 10 €, ja tää on joku 50-vuotis juhlajulkaisu, eli siinäkin mielessä ihan mukava, että löytyi tuolta noin halavalla, koska mä en ainakaan muista, että mä olisin ihan hirveästi tätä Blu-rayna nähnyt missään, eikä oikein DVD-näkään, niin nytpä löytyy hyllystä ja pitää katsoa tää tässä loppukesän aikana, ja tästähän on myös tehty remake, oliko se nyt joskus 2000-luvun alkupuolella, jossa muistaakseni Jason Statham ainakin pääosassa, ja se on semmoinen tapaus, että sitä sitten ainakin yhteen aikaan löytyi tuolta kirppareilta, tuntuu, että joka ikisessä laarissa sitä pyöri siellä, mutta sitä en ole tosiaan kattonut, eikä ihan hirveästi nyt suoraan sanoa kiinnostakaan, mutta tää pitää tosiaan tää alkuperäinen veijarikomedia katella tässä lähiaikoina. Sitten toinen komedia-elokuva, jonka hankkimista on aina pyöritellyt päässäni muutaman vuoden välein, mutta tämäkin on vähän semmoinen, että ei ihan hirveästi näy myynnissä, tai sitten jos näkyy, niin hinta on vähän tavallista korkeampi, jonka takia se on tullut skipaattua. Mutta nyt kun tuli kirppiksellä vastaan hurjaa 50 sentin hintaa, niin ostin sitten vihdoin ja viimein omankin hyllyn Caddyshackin, joka tunnetaan myös Suomessa nimellä Latvasta Laho. Tämähän on Harold Ramisin ohjaama golfhenkinen komedia, tuolta 80-luvun alakupuolelta, minkä pääosassa nähdään muun muassa Bill Murraya ja Chevy Chasea ja Rodney Dangerfieldia ja kaiken kaikkiaan semmonen oman aikakautensa tuote ja semmoista taattua hölömöilyä, mitä näiltä tekijöiltä nyt voikin odottaa, mutta jotenkin jännällä tavalla tää on itelle semmonen vähän väliinputoaja elokuva, että vaikka mä tykkään älyttömästi
näistä näyttelijöistä ja tekijöistä, ketä tässä on takana, ja oikeastaan kaikki nuihin aikoihin tämän jengin tekemät elokuvat, oli sitten kyse Stripesista tai Vacation-elokuvista tai ihan vaikka sitten Ghostbustersista, joka on toki tietysti vähän eri osastoa, niin mä niistä tykkään kaikista tosi paljon, mutta Caddyshackkin on semmonen, että mä en ole oikein ikinä täysiä innostunut tästä elokuvasta, ja siitä on nyt varmaan joku 10-15 vuotta, kun mä oon tämän viimeksi kattonut, ja mä muistan, että mulla jäi silloin vähän semmonen välipitämätön fiilis tästä, ja tuossa eilettään koitin just katella tätä taas uusiksi, niin siinä vaiheessa, kun mä olin ensimmäisen pauttiarallaan 40 minuutin aikana hymähtänyt ehkä kerran, niin mä jotenkin ajattelin, että ei, että tää nyt ei ole sopiva fiilis, että tää ei lähde yhtään, ja se jäi taas kesken. Se on jotenkin vaikea sanoa, että mikä tässä itsellä niin tökkii vastaan, että niin kuin sanoin, niin yleensä näiden tyyppien huumori toimii tosi hyvin, ja tää golfklubi ympäristökin on tässä ihan hauska idea, mikä antaa mahdollisuuksia vaikka minkälaiselle vitsaa, mutta ei se vaan vieläkään iskenyt meikäläiseen, ja ehkä mä sitten tästä taas joskus 10-15 vuoden päästä annan taas uudet mahdollisuudet Caddyshackille, ja ehkä mä sitten tajuan, että herran jumala, tämähän on tosi hauska elokuva, mutta toistaiseksi välini tähän elokuvaan on vielä etäiset. Mä tiedän, että tää on kulttiklassikko, ja moni tykkää tästä aivan hulluna, mutta tää ei jotenkin, vaikea sanoa, miksi tää ei puhuttele ittiäni, mutta annetaan sitten uudet saumat taas joskus hamassa tulevaisuudessa. Seuraavaksi sitten taas semmonen elokuva, mitä en ollut nähnyt sitten varhaisen 90-luvun, eli vuoden 1980 Flash Gordon iskevä salama, joka perustuu samannimiseen science fiction seikkailusarjakuvaan. Olisiko tää jostain 50-luvulta alun perin tää sarjis, mutta elokuva on tosiaan tehty samana vuonna kuin tuo Caddyshack, eli 1980. Tää oli vähän semmonen elokuva, että etukäteen ajattelin, että saapa nähdä, että kun tälläkin on se tietynlainen paitsi kulttisuosio, mutta semmonen camp-maine, ja toisinaan semmoset elokuvat saattaa olla vähän tuskallista seurattavaa, jos sulla itsellä ei ole minkäänlaista tunnesidettä siihen, mutta tää oli aivan mahtava positiivinen yllätys, ja mä nautin tästä elokuvasta aivan älyttömästi, ja joo, tää on oma aikakautensa tuote, tää on ehkä turhan kunnianhimoinen elokuva, ja tätä on todellakin niinkö ajan hammas nakertanut, varsinkin erikoistehosteiden osalta, mutta kaikesta tuosta huolimatta, tai ehkä juuri siksi, tää oli aivan mahtavan viihyttävä ja hauska ja semmonen mukkaansa tempaava science fiction seikkailu vahvoilla fantasia-elementeillä ja elokuva, joka ei ottanut ittiään liian vakavasti ja jolla oli just sopivasti pilikäs silmäkulmassa ja josta mä nautin tosiaan ihan alusta saakka. Joo, tää on kömpelö, tää on korni, tää on hölömö, mutta tää jotenkin tekee sen kaiken niin mahtava itseironisella tavalla, että mä en voinutko antautua ja välillä tulee mieleen joku alkuperäinen Star Trek, välillä tulee mieleen Adam Westin aikaiset Batmanit, ja sitten tietysti välillä alkuperäinen Star Wars, jonka menestys on ollut varmasti isoin syy siihen, miksi tämäkin elokuva on aikoinaan tehty, mutta kaikesta tästä muodostuu semmonen mukavan hömppähenkinen B-luokan fantasiaseikkailu, jossa on silti tarpeeksi semmoista vilpittömyyttä ja innokkuutta ja sympaattisuutta, että tää voitti tosiaan mut puolelleen heti alusta alakaen, ja tietysti jos sä haluat katsoa tän äärimmäisen ryppyotsaisesti ja ootat tästä jotain Imperiumin vastaisku haastajaa, niin semmoista sä et tuu saamaan, mutta jos haluat nähdä semmosen oman aikakautensa tuotteen ja elokuvan, joka haluaa vaan yksiselitteisesti viihyttää ja pistää hymyn sun naamalle, niin Flash Gordon on kyllä semmonen tappaus, ja etenkin tän suht tuoreen studiokanaalin Blu-ray-julkaisun myötä, niin kaikki värit ja myös ne luvalla sanoen vanhen tunneet erikoistehosteet, niin näyttää aivan mahtavalta, kirkkaalta ja suorastaan purskahtelee tosta ruudulta ulos, ja tästähän on kanssa 4K-versio, jossa kaikki tämä varmasti vaan korostuu vielä entisestään, mutta joo, mulla oli tän elokuvan parissa tosi hauskaa ja monta kertaa tuli kyllä siinä mieleen, että tää on just se elokuva Masters of the Universeista, mikä silloin kasarilla olisi pitänyt tehdä, eikä välttämättä niin ikään se vuoden 87 versio, jota toki rakastan, mutta jotenkin tässä on kaikki just eikä melkein niin kuin Masters of the Universe elokuva varten, että näin se olisi pitänyt tehdä silloin aikoinaan, mutta nyt ei voi kuin miettiä välillä, että okei, tää on hiima ja tää on Skeletor ja muuten tää on sitten motua, mutta joo, ehkä tästä elokuvasta pitää joskus puhua tarkemmin, mutta tää oli tosi hauska ja kiva, ja erikseen täytyy tietysti vielä kehasta tuota Queenin säveltämää skorea, josta tää elokuva ehkä parhaiten muistetaan sitten tänä päivänä. Mahtava tappaus, I love it.
selvästi tässä alkaa muodostumaan tämmöinen kaava, että nyt on tullut hommattua syystä toisesta paljon elokuvia, joita en ole nähnyt vuosikymmeniin, ja selvästi alitajuntaisesti jonkunlaista muistivirkistelyä tässä on halunnut harrastaa, mutta seuraava hankinta menee myös tähän samaan kategoriaan, eli kyseessä on Toxic Avenger-kokoelma Blu-ray-formaatissa, missä on nämä kaikki aiheesta tehyt elokuvat, ja Toxic Avengerhan on lähinnä B-luokan elokuvista tunnetun Tromaan oma tämmöinen supersankari, joka syntyy siitä, kun kiusattu nuori mies tippuu tämmöiseen ydinjätteeseen ja hänestä sitten mutatoituu Toxic, joka alkaa taistelemaan Tromavillessä rikollisuutta ja muita pahiksia vastaan. Ja hyvin tämmöinen kieliposkessa tehty supersankari-elokuvasarja, josta en ole tosiaan nähnyt kuin tämän ensimmäisen osan. Ja siitäkin on valehtelematta varmaan jo kohta se 3 vuosikymmentä. Eli aikoinaan vuokrattiin ensimmäinen Toxic ja katseltiin ja intoiltiin siitä, mutta näitä jatko-osia en sitten ikinä ole nähnyt. Ja muistan kyllä kakarana, kun jostain videokuvastoista katteli aina näitä jatko-osien kansia, että ui saakeli, täällä on vaikka mitä liskoja ja mitähän kaikkia siistiä näissä jatko-osissa tapahtuu, mutta ne sitten unohtu ajan saatossa, mutta tuolta CD-onista sitten löytyi tämä Blu-ray-kokoelma erittäin huokia hinta, että oliko tämä 10 €, ja kun tässä on nämä 4 elokuvaa mukana, niin ihan hyvä diili. Se tosin täytyy sanoa, että vaikka ei nyt mikään keräilijä elitisti olekaan, niin kyllä tämä vähän ärsyttää, kun tässä on nämä ruotsinkieliset kannet, niin kuin eräs tamperelainen suuri elokuva-ajattelija sanoisi tähän väliin, niin himmare-hömmare-kannet. Eli hirveästi mä en näistä juonikuvauksista mitään ymmärrä, mutta vähän veikkaa, että sillä nyt ei ihan hirveästi väliä olekaan, eiköhän meininki puhu puolesta. Mutta tämä on tosiaan vielä muoveissa, en ole aloittanut tämän katsomista, ja olen antanut kyllä itteni ymmärtää, että mitä pidemmälle mennään näiden elokuvien kanssa, niin semmoinen yleinen taso alkaa ehkä vähän laskemaan, mutta ehkä se toisaalta kuuluu tähän Troma-meininkiin ja Toxic-meininkiin muutenkin. Jossain vaiheessa pitää tämäkin projekti ottaa työn alle ja katsoa nämä läpi, mutta se ehkä menee tuonne syksyn puolelle sitten. Mutta jos tosiaan Toxic-elokuvat haluat hommata, niin tuolta CD-onista löytyy tälläkin hetkellä sekä Blu-rayna että DVD-nä erittäin huokian hintaan, ja tämä ei ollut maksettu mainos. Otetaanpa sitten tähän väliin pari 4K-hankintaa, joita niin ikään tuli pitkästä aikaa tehtyä. Ja ekana tässä olisi Teräsmies 2 ja nimenomaan tämä Richard Donner Cut, joka tuli tossa, olikohan se vuonna 2006. Ja niille, ketkä ei tosiaan tiedä, niin alunperinhän jatko-osa tälle vuoden 7-8 Teräsmiehelle kuvattiin samaan aikaan ja sen piti tulla ulos jo vuonna 80. Mutta siinä sitten kävi silleen, että ekan elokuvan ohjannut ja jatko-osan ohjaajaksikin tarkoitettu Richard Donner riitaantui sitten tuottajien kanssa niin pahasti, että se jatko-osaksi tarkoitettu projekti ajettiin ikään kuin alas. Tilalle tuli uusi ohjaaja ja näyttelijät ei tykännyt tästä ratkaisusta ollenkaan, mutta sitten lopputuloksena Teräsmies 2 kuvattiin käytännössä uusiksi, että saatiin tämän uudemman ohjaajan nimi siihen alle, eli Richard Lester. Ja tästä alkuperäisestä Donner-katista tuli sitten vähän tämmönen urbaani legenda ja myytti, jonka näkemisestä fanit haaveili vuosikymmenien ajan, kunnes sitten tosiaan vuonna 2006 niin tästä alunperin kuvatusta materiaalista sekä osittain myös uudemmasta materiaalista kasattiin tämä Donner Cut. Ja mä oon nähnyt tämän aiemmin pelkästään DVD:llä. Mulla on tuo aika yleinen Teräsmies Blu-ray-boksi, mikä löytyy varmaan aika monen hyllystä, jossa on tosiaan tää Lesterin Teräsmies 2, mutta nyt sitten hommasin ihan 4K:na tämän Donner Cutin, kun tää oli tuolla CD-onin tarjouksissa messissä. Ja moni pitää tätä ylivertaisena verrattuna siihen NS-alkuperäiseen Lesterin Teräsmies 2, mutta mun on vähän vaikea näitä erotella. Joo, nää on tosi erilaisia keskenään ja tunnelmaltaan myös erilaisempia, että se Lesterin versio on ehkä vähän humoristisempi, siinä on komediallisia elementtejä enemmän mukana kuin tässä, mutta toisaalta se on mulle taas sitten niin tuttu versio, mitä mä kakarina kattelin paljon, ja nyt sitten kun tää Donner-kuttikin löytyy, niin kyllä mun on hyvin vaikea sanoa, että kumpi näistä sitten on niinku loppuviimeen parempi, että nää on erilaisia, mutta itse tykkään kyllä molemmista tosi paljon, ja ehkä jos haluat vähän semmoista goofball-meininkiä enemmän, niin sitten se Lesterin versio on parempi, ja sitten jos haluat vähän vakavamman version aiheesta, mutta ei missään nimessä minkään ryppyotsa se, että tää on edelleen Richard Donnerin Teräsmiestä, jonka pääosassa on Christopher Reeve, niin sitten tää Donner-katti on parempi siihen. Mutta kaiken kaikkiaan tää on tosi mielenkiintoinen tappaus. Mä en hirveän monta elokuvaa kyllä äkkiä saa päähän, niin ehkä kuin Blade Runnerin lisäksi, mistä olisi vuosikymmeniä myöhemmin tullut sitten ihan niin kuin toisenlainen versio, ja tässä tapauksessa ehkä vielä enemmän.
tästä voisi jorista vaikka kuinka kauan, ja kyllä mä jossain vaiheessa haluan ihan oikeasti päästä niiden rivin teräsmiestenkin pariin, koska ne on itselle niin nostalgisia ja rakkaita elokuvia, mutta puhutaan sitten vähän lisää tästä kummallisesta Teräsmies 2-tappauksesta, jahka päästään niiden elokuvien pariin, mutta joka tappauksessa tämäkin on nyt sitten 4K:na hyllyssä, ja mulla tuo ensimmäinen elokuva löytyy myös samassa formaatissa, ja nämähän julkaistiin tässä tämän vuoden puolella 4K:na kaikki Reevin Supermanit erittäin näyttävässä boksissa, jota en ole kyllä raskinut vielä tilata, koska hinta on melekoneen, ja toisaalta Teräsmies 3/4 on sitten vähän semmosia elokuvia, että se ei nyt välttämättä ole niin nöpönuuka, että onko ne mulla Blu-rayna vai 4K:na. Katsotaan, jos tulee tarjoukseen jossain vaiheessa tuo boksi, niin sitten voidaan harkita, mutta juu, Teräsmies 2 ja etenkin Teräsmies 1 niin on mulle ne Teräsmies-elokuvat, niin mikäpä näitä on katellessa tällä parhaalla mahdollisella laadulla. Sitten toinen 4K-levy ja sen kolmannen mä säästänkin tuonne jäsenvideoiden puolelle, mutta toinen niin ikään melkoisista tuotanto-ongelmista kärsinyt elokuva, eli Kevin Costnerin Waterworld, eli suomeksi Waterworld, vuolta 1995. Tämähän on kans elokuva, jolla on melekonen maine, ja tosiaan tää oli tuotantovaiheessa aikamoinen katastrofi, josta taisi muodostua, ellei ihan väärin muista, niin niihin aikoihin kaikkien aikojen kallein elokuva, ja vaikka tää olikin ihan jonkun sortin hitti, niin ei missään nimessä semmonen hitti, mitä tästä odotettiin, ja tavallaan tää oli ehkä sitten ensimmäinen semmonen selkeä harha-askel Costnerin uralla, josta sitten alkoi tämmönen jonkun sortin alamäki, koska tuolloin 90-luvun alkupuolella ja 80-luvun lopussa, niin Costner oli tosi iso tähti, joka teki tosi paljon tosi hyviä elokuvia, joista itse tykkään edelleen ihan hillittömästi, mutta tosiaan tämän elokuvan jälkeen se tähti alkoi ehkä vähän laskemaan, mikä on pikkusen harmi, koska mun mielestä Costner oli ja on edelleen tosi karismaattinen ja tykättävä näyttelijä. Mutta niille, ketkä nyt ei Waterworldia, tosi vaikea jotenkin sanoa, Waterworldia, tunne niin hyvin, niin tämähän on ehkä se termi, mitä yleensä käytetään, niin Mad Max merellä, ja se pitää aika hyvin paikkaa. Sitten tämmönen maailmanlopun jälkeinen elokuva, jossa vesi on vallannut maailman, niin kuin nimestä saattaa vähän päätellä, ja siellä sitten viimeiset selviytyjät vaeltaa yhdessä tai yksinään päättymättömillä merillä, ja siellä on sekä hyviä tyyppejä että pahiksia liikenteessä, ja blää blää blää. Se syy, miksi mä halusin tämän 4K:na hommata, on se, että vaikka tää onkin tarinansa puolelta ehkä vähän tökkivä elokuva, ja ei läheskään niin hyvä, mitä nuo Costnerin jotkut muut aiemmat elokuvat, Mad Maxista puhumattakaan ainakaan kakkosesta, niin on tän visuaalisuus, ja niin kuin sanoin, niin tää oli kaikkien aikojen kallein elokuva silloin, kun tää tehtiin, ja se kyllä näkyy, että tää on varmasti viimeisiä tämmösiä ison kokoluokan blockbuster-elokuvia, mitkä on tehty aika lailla praktikaalisesti, että se alkoi tuossa 90-luvun puolivälissä just CGI yleistymään tosi paljon, mutta tää ja sitten ehkä tuo hetkiä aiemmin ilmestynyt Renni Harlinin Kurkunleikkaajien saari on semmosia viimeisiä lajinsa edustajia, että semmosia ehkä vähän kasarihenkisiä seikkailuelokuvia, missä on sitten pistetty rahaa palaamaan ja rakennettu massiivisia lavasteita, ja siinä on semmoista oman aikansa estetiikkaa ja fiilistä, mistä mä tykkään tosi paljon, ja 4K:na tää näyttää tää elokuva luonnollisesti paremmalta kuin koskaan aiemmin. Ehkä tääkin on vähän semmonen tappaus, että tästä pitäisi sitten puhua lisää omalla videolla, sillä tähänkin liittyy niin paljon kaikenlaista mielenkiintoista, joka on ehkä rehellisyyden nimissä vähän mielenkiintoisempaa, mitä tää itse elokuva, mutta joka tappauksessa mä tykkään Waterworldista kaikista sen miinuksista huolimatta, ja Dennis Hopper on kans aivan mahtava tässä pahisosastolla niin ikään. Kiehtova tappaus kaikkinensa. Seuraava tappaus onkin tämän pinkan ainoa kotimainen elokuva. Huomasin sen just tässä nyt. Elikkä kyseessä on Aleksi Mäkelän ohjaama Pahat pojat vuodelta 2003. Elikkä uskokaa tai äläkää, niin tämäkin elokuva täytti tänä vuonna jo 20 vuotta. Mä oon nähnyt Pahat pojat itse asiassa vaan tasan kerran, ja se oli varmaan niihin aikoihin, kun tää DVD julkaistiin. Eli joskus 2003-2004.
Tosin noin muistikuvat on tästä aika hatarat ja ei ole oikeastaan muuta jäänyt mieleen kuin se, että Vesa-Matti Loiri on aivan ilmiömäinen tässä elokuvassa näiden veljesten, sanotaanko nätisti vähän pahan suopana iskänä, jolla on omat demoninsa, mutta noin niin kuin muuten niin en kyllä muista ihan hirveästi tästä mitään. Tietysti toki se on tiedossa, että tämähän löyhästi perustui näiden 2000-luvun alussa Suomessa vaikuttaneiden niin sanottujen Euron Daltoneiden edesottamuksiin, eli veljesjoukko, ketkä sitten teki rötöshommia ja jäi siitä kiinni, ja tämä elokuva oli ilmestyessä aivan jättimäinen hitti, ja itse asiassa tämän hankinnan taustalla on semmoinen juttu, että mä tuossa alkukevästä mietiskelin, että olisi kiva saada joku teema taas tälle kesälle, ja mulla oli siinä monta eri vaihtoehtoja, ja mä jossain vaiheessa mietin, että voisi tehdä noista Aleksi Mäkelän elokuvista jonkunnäköisen kesämaratonin, mutta sitten tajusin, että niitä elokuvia on niin pirun paljon, että jos ne yhden kesän aikana aikoo käydä läpi, niin siinä tulee pikkusen kiire, niin vaihoin sitten viime tingassa tuohon Kummelikesään, joka sitten itse asiassa nyt on jo aika loppusuoralleen kaartamassa, ja hauskalla tavalla kyllä silloin en edes tajunnut, että näistä viimeisistä Kummelielokuvista, niin ohjannut nimenomaan kaksi kappaletta Aleksi Mäkelä, eli sillä tavalla vähän ympyrä sulkeutui, mutta eiköhän näistä Mäkelänkin elokuvista jossain vaiheessa puhuta sitten lisää jossain muodossa. Muun muassa Häjyt on semmoinen tappaus, että sitä kysellään aina tasaisin väliajoon, ja mikäpä siinä, se on kyllä tosi hyvä vilmi se. Mutta en ole nyt vielä Pahoja poikia katsellut uusiksi, joten en osaa tästä suorilta sanoa kyllä ihan hirveästi mitään, mutta katsotaan jossain vaiheessa noita Mäkelän elokuvia sitten käytäs läpi jollain tavalla. Siellä on alkupäässä varsinkin tosi mielenkiintoisia tappauksia. Tästä seuraavasta tapauksesta mä tein jo tommosen lyhyen yhden minuutin arvion tuossa keväämällä, mutta koska tää on elokuva, minkä mä hommasin hyllyyn tuossa keväämällä, niin puhutaan tästä nyt sitten vielä toisenkin kerran. Elikkä vuoden 86 Little Shop of Horrors, suomalaisittain pieni kauhukauppa. Kauhumusikaali, komediat on semmonen genre, mitä en voi sanoa tuntevani hirveän hyvin tai harrastaneeni kovinkaan paljon, mutta tämä elokuva kuuluu siihen erikoiseen genreen, ja tämä onkin aivan mainio tappaus, ja huomasinkin jopa vähän yllättäen nauttivani tästä näin aikuisiällä vielä enemmän, mitä silloin kakarana, jolloin tätä katseltiin VHS-kaseteilta. Pieni kauhukauppa on alun perin mustavalkoinen kauhuelokuva, josta tehtiin musikaali, ja sitten tämä elokuva tehtiin ikään kuin sen musikaalin pohjalta, ja tämä on kyllä tosi riemastuttava tappaus. Pääosassa Rick Moranis tämmöisenä hieman yksinäisenä ja päähän potkittuna kukkakaupan pitäjänä, joka sitten löytää tämmöisen erikoisen kasvin, joka alkaakin ensinnäkin kasvaa, mutta sitten alkaa vielä puhumaan ja vaatimaan ihmisuhreja, ja tästä sitten kehkeytyy melkoinen sekasotku, johon kuuluu myös hillitön määrä hulvattomia sivuhahmoja, ja tässä on aivan mahtavia näyttelijöitä. Ellen Green, joka on siis musikaalinäyttelijä, on tässä niin kuin toisessa pääosassa, mutta sitten pienemmissä sivurooleissa niin on Steve Martinia ja John Candya ja Bill Murraya ja ties ketä, ja elokuva, joka eskaloituu aivan mahtavalla tavalla ja menee koko ja hullummaksi, ja tykkään myös tosi paljon tämän elokuvan visuaaleista. Just tää ite hirmuinen kasvi, joka on ikään kuin tää elokuvan pahis, niin on toteutettu tosi näyttävällä tavalla, ja sitten nämä musikaalinumerot toimii tosi hyvin. Biisit on oikeasti hyvää tämmöstä soul R&B meininkiä pääosin, ja sitten vielä nimenomaan tällä Blu-raylla on tää ohjaajaversio, jossa on huomattavasti parempi lopetus verrattuna siihen teatteriversioon, ja tää menee aivan älyttömmin mittasuhteisiin, kun on kirjaimellisesti maailmanlopun meininkin tässä loppupuolella, eli jos et ole nähnyt pientä kauhukauppaa, niin mä suosittelen todella vahvasti katsomaan ainakin ensin tämän ohjaajaversio, joka on mun mielestä paljon parempi, mitä se NS-normiversion lopetus. Tosi uniikki, hauska, ei nyt voi sanoa pelottavaa, mutta siis mä tykkään, miten tää leikittelee näillä kauhuelementeillä ja kaiken kaikkiaan semmonen ilahuttava vinksahtanut elokuva, jota katsellessa mulla oli hymy korvissa melkein koko ajan, ja siinä missä jotkut elokuvat on semmosia, kun niitä kattelee ekaa kertaa sitten lapsusvuosia, että tulee mieleen, että olisi tainnut jättää sinne kultaisiin muistoihin, niin tää oli semmonen, että ai saakeli, vielä parempi mitä muistelin, ja se on aina mukava yllätys, joskin toisinaan vähän turhankin harvinainen yllätys. No sitten viimeisenä tämmönen pieni indie-elokuva ja kulttihitti, josta nyt tuskin kovin moni on kuullut, eli Terminator 2 Tuomion päivää.
No, vitsailut sikseen, eiköhän tämä nyt ole aika selvää pässinlihaa ihan jokaiselle, joka tätä videota kattelee. Ja tälläkin kanavalla tästä elokuvasta on puhuttu ties kuinka paljon, ja muutama vuoden takkaa löytyy muun muassa tuo lähes 40-minuuttinen video tästä aiheesta. Eli sinänsä itse Terminator 2 ei nyt varmaan tarvitse sanoa enää mitään, mutta tämä on tämä isokoppainen vuokra VHS-versio, minkä mä nyt sitten vihdoin ja viimein sain hyllyyn. Tämä ei ole missään nimessä mikään harvinaisuus, ja tätä liikkuana tasaisin väliajoin esimerkiksi tuolla nettihuutokaupoissa erittäinkin huokiaan hintaan, mutta syystä tai toisesta mä oon itse aina joko unohtanut ne, tai sitten unohtanut, että ne on vaan jäänyt hommaamatta, tai sitten joku toinen on ehtinyt siitä huutamaan nenää estäne pois, mutta nyt sitten sain tämän tälläkin kertaa tosi huokiaan hintaa, ja mä en sinänsä mikään VHS-keräilijä ole, että mulla on nuo vanhat VHS tallessa, mitä silloin nuorempana tuli osteltua, kun VHS oli vielä se myyvin formaatti, mutta sitten näin aikuisiällä, niin mä oon silloin tällöin tehnyt aina tämmöisiä täsmähankintoja semmoisista itselle nostalgisista ja rakkaista elokuvista, ja nimenomaan näitä isokoppaisia versioita, ja sitten pistänyt tuohon niin kuin elokuvahyllyn päälle, missä mulla on jo ihan mukava rivi, ja aika lailla itsestä alkaa olla jo täynnä tuo rivi, mitä mä voisin joskus esitellä vähän tarkemminkin, mutta nämä on semmosia hyvän fiiliksen ja inspiraation aikaan saavia esineitä, ja niin ylivertaisia kuin nuo uudemmat formaatit onkin noin niin kuin teknisen tasonsa puolesta, niin kyllähän näissä vanhoissa VHSissä on vaan sitä fiilistä, tämä hypistelyaspekti, ja sitten nämä kansitaiteet pääsee paljon paremmin oikeuksiinsa, ja jos me nyt verrataan vaikka tätä VHS, missä on tämä jo ikoniseksi noussut juliste, versus sitten esimerkiksi tämä Blu-ray, niin ei tässä nyt oikeasti ole kahta puhetta, että kumpi näistä on siistimmän näköinen. Eli tässäkin on se estetiikka-aspekti tosi vahvasti läsnä, ja sitten on siinä toisaalta, niin kuin sanoin kanssa, niin nämä on semmoista inspistä aiheuttavia esineitä, että kun mäkin tässä koneella teen hommia, ja jos välillä sitten vähän tahtoo lyödä tyhjää, niin ei mun tarvitse kuin vilikasta tuonne elokuvahyllyn suuntaan ja tuonne päälle, missä mä näen nuo kaikki elokuvat, mistä mä oon aikanaan innostunut ja mikä on sytyttänyt mun innostuksen elokuvia kohtaan, niin kyllä alkaa taas niin sanotusti kynää sauhuamaan ja ajatus juoksemaan. Ja niin kuin sanoin, niin ehkä voidaan katsoa noita VHS-ia sitten vähän tarkemmin jollain omalla videollaan, mutta Terminator 2 oli semmonen, joka sieltä pitkään puuttu, mutta nyt se saadaan lyödä tuonne ihan kunniapaikalle ja eiköhän se siellä tuu sitten pysymään myös. On se vaan hieno juliste ja isäkeli. Kaikki nämä, tämä punainen fontti yhdistettynä tuohon arskan siniharmaa mustaan värimaailmaan. Tässä on vaan sitä jotakin. Nonni, siinäpä on se ensimmäinen puolisko tästä pinkasta. Sehän taas vähän venähti tuttuun tappaan, mutta se ei nyt ei varmaan yllätä ketään tässä vaiheessa. Ja niin kuin sanoin, niin tämä touhu jatkuu nyt sitten saman tien tuolla jäsenvideoiden puolella, eli sinne ilmestyy ihan näillä näppäimillä tämä videon toinen puolisko, missä käydään niin ikään läpi lähemmäs 10 kappaletta näitä viimeisimpiä elokuvahankintoja. Eli jos semmoinen kiinnostaa ylipäätänsä kaikki tommoset bonusvideot ja tämän kanavan tukeminen jäsenyyden myötä, niin klikkaappa sitä liitynnappia siitä videoalta, niin saat vähän lisätietoja. Eipä muuta kuin kiitoksia jälleen kerran seurasta, ja tähän loppuun lähtee sitten tuttuun tappaan jättimäiset kiitokset mahtavasta tuesta kanavan sponsoreille, jotka oli tämän videon kohdalla Kaapo, Jantu Kolmikolmonen, Oisku, JK, Eppu Kupila, Luppis, Veeti Sorsa, Marko Pennanen, Ekke ja Valdemafi. Syvä kumarrus teidän suuntaan, hieno herrasväki, ja tosiaan jäsenvideoiden puolella jatketaan saman tien tätä samaa touhua, ja itse kanavan puolella niin sitten ensi videolla taas ihan uusien aiheiden pariin, eli ei muuta kuin moro moro!